Kiitos kysymystä. Tosi hyvin. Eilinen oli vähän hiljaisempi päivä, mutta tänään on jo sitten väkeä riittänyt tässä boothilla aika tosi hyvin. Mehän ollaan täällä esittelemässä oikeastaan meidän asiakkaiden aikaansaannoksia, mitä he on tehneet meidän tuotteilla ja on herättänyt aika hyvää kiinnostusta kanssa. Todella hyvin, että ollaan tavattu asiakkaita ja meidän tyyppisellä firmalla, joka lähinnä tai ainoastaan palvelee B2B-asiakkaita, niin tämä networking on todella tärkeä, eli tavata meille tärkeitä sidosryhmiä ja asiakkaita ja kilpailijoita. Show robots. It needs only 30 days to develop from idea to product.